Oikein mahtavaa päivää teille kaikille. Se on Jarkko täällä ja niin saatan ehkä copyrightia joten tubettaja, mutta ei sillä sen väliä. Ja on se taas aika kuusta. On Loot Crate aika. Paitsi että viime kuussa ei tullut Loot Crateista video, koska mä unohdin rekordaa. Hyvä Jarkko. Jos mä katon mun puhelin sitten koko ajan, mä en kato kameraa, mä en tiedä miksi. Mutta niin ennen kuin multa loppuu GoPros takku, niin aletaan heti availee. Eikö saksia? En osaa beatboxaa, enkä mitään muutakaan ääniä osaa. Niin, tekee mä teen vaan tätä. Ja tän niin kuukauden teema oli aika, eli time. Ja niin mä en oo yhtään, mä veikkaan, että täällä on jotain Doctor Whosta ja ehkä Back to the Futureista, mutta en mä tiedä. Ja mikä siinä on ekana? Mitä mä sanoin? Back to the Future. Kuka tää oli? Emmett Brown. Emmett Brown ja Marty McFly on se, tai tää on Emmett Browni ja sitten on Marty McFly toisena hahmona, eli siis vähän niinku ne päähenkilöt Back to the Future -elokuvasarjasta. Mutta joo, mä en oo ihan varma, että... Eiku mitä mä olin sanomassa? Tää on tästä tältä Popiltakaan, en oo varma, onko sitä tehnyt muita niin figuureita tähän Loot Crateen, mutta niin tää on huono näiden videon, miksi mä teen näitä. Siis tää on tää takakuori, tossa on Marty McFly, joo tossa on Marty McFly ja tossa on tää Emmett Browni. Joo tältä se näyttää edestä, niin kuin varmaan näittekin jo sivulta. Ihan siistin näköinen. Joo. Sitten sitä itse figuuri. Aika siisti. Aika iso pää. Isopäinen jätkä. Siinä toi jäätöt. Ei mennä ihan tohon vielä. Ui. No niin, sitten puhelimesta meni. No niin, sitten katsotaan mikä paita täältä löytyy. Oho. Nopeasti. Tommoinen sähkö ja tuolta se näyttää takaa ja kaikki. Jännä. Sitten tässä on paita. Mennään kasetkin. Näin. Be excellent to each other. Filter is excellent. Tai joku, en mä varma. Tältä tää näyttää. No joo, mä en nyt aio laittaa tätä vielä päälle, että kohta varmaan. Joo. Laitetaan paita siihen. Sitten pinssi niinku joka kuussa, paitsi yhtenä kuutena mä en saanut pinssiä jostain syystä. We Love You, Loot Crate, October 2015, Time. Siinä näette, ja takana on taas tämmönen samanlainen, mä laitan tän mun penaali. Mä en ihan vielä näytä, koska on varmaan. Sitten Doctor Who, niin kuin mä sanoin, tai tiesin aika hyvin. Noin. Mä en oo kattonut melkein, miksi mä seison muuten? Mä en oo kattonut niinku, mä jotain asioita tiedän Doctor Whosta, mutta mä en niinku hirveästi oikeesti oo kattonut edes sitä sarjaa, eikä se niinku, se ei oo mun tapainen sarja, että mä en niinku oikein tykkää siitä, tai että mä en vaan tykkää siitä, sanotaan näin. Se oli joku sen, no oliko se mikä korjausväline vai mikä, sanokaa kommenteissa ja haukkukaa mua, vaikka jos on, mutta lusikka, tai mikä tää on, haarukkalusikka. Mä näytin ihan tyhmältä. Mutta ei tää oo sen kummoisempi paketti, tossa on vähän, mä pistän sen takas tuonne, koska se on niin erikoinen. Sitten tuommoinen paketti, siinä on mennä ottaa suomikieli. Sitten BBC, Sonic Spork. Sonic Spork, se luki tässä. No joo. Pitää pestä ennen kuin syö. Tolla. Tai käyttää tuona. Sitten taas Back to the Future 2. Hoverboard 1.5 niin malli, pienoismalli, että ei oo ihan niinku tietenkään saman kokoinen. Lentääkö? Katsotaan. This document certifies this 1:5 scale replica of the Back to the Future 2 hoverboard was created by Quantum Mechanics Inc. under a license from Universal Pictures exclusively
for Loot Crate. Eli siis suomeksi tuossa sanotaan tämä paperi on se niinku, että tää on aitoustodistus tästä, että tän niinku sen Back to the Futurein tekijät on niinku antanut luvan tai on tehnyt tän tälle pelkästään Loot Crateille tällaisen. Vähän tää on siisti. Tässä on tommonen peili ja kaikkea. Vähän tää on siisti oikeesti. Mitä mä tästä sanoisin? Tuossa lukee vielä hoverboard, leijulauta. Oikeesti mä en kyllä... Tätä mä en halua hukata. Tää on niin hieno. Mutta täällä on varmasti oikeesti tubessa on paljon parempia niin tyyppejä, jotka oikeesti osaa avata näitä ihan kunnolla. Mä en oikeesti osaa. Ei mennä tohonkaan vielä, koska se on jotain muuta. Otais tuo tuolta pois. Mitä? Joo. Tommonen. Ja täällä takana ei oo taaskaan mitään niinku aina. Ja tossa on varmaan tajutte referenssin, siis Back to the Future, kun se auto, mä en nyt muista sen nimeä, se varmaan ehkä lukee tossa, mutta en mä nyt oo varma. Oh That Time, ei olekaan. Siis se vaan on, kun se lähtee niinku tulevaisuuteen tai taaksepäin historiaa, niin sitä kun se lähtee, niin tulee tommoset liekkivarat, mutta en mä tiedä, alkaa selittää. Sitten tuossa on 12 tohtori Who, varmaankin, en mä tiedä. Sitten sen TARDIS, mä tiedän näin paljon tuosta. Sitten siinä on se kello, Back to the Future 1. Noista mä en oo varma. Where we are going, we don't need roads, Doc Brown. Eli tohtori Emmett Browni sanoi tuon elokuvassa, vai en mä tiedä. Mutta en tiedä näkyykö kokonaan, mutta siinä lukee California Out the Time. Ja sitten täällä on jotain Who. Ani mä en oo laittanut sitä edellistäkään Loot Cratea. En mä laita. Vitsi mä oon kyllä tyhäm. No onneksi tää on pikakelattu varmaankin. No tää näyttää tältä, mä teen tän jossain vaiheessa ehkä vähän paremmin, mä tiedän. Tää näyttää tää tää on varmaankin etu. Tossa on varmaan TARDIS ja sitten kaikki tohtorit varmaankin, en mä tiedä. Party on dudes, lukee tuolla ylhäällä sähköllä. Enää. Sitten tuossa on valosysteemejä. Sitten tuossa on auto, joku en mä varmaan. Lisää verhoa. Sitten tää on vaan tämmönen, tää on tämmönen puu. Mutta tosiaan, tää oli lokakuun niin Loot Crate. Jos näistä mä saatoin ehkä sanoa jo, että mikä on mun lempiasia. Itse asiassa en sanonut. Niin ehkä lempiasia, tai semmonen hienoin tavara. Tää on nyt aika pitkä video, anteeksi siitä. Mutta niin tämä leijulauta. Tai niin, tässä on niin paljon yksityiskohtia. Ja tää pohja, te ette välttämättä näe, mutta tuolla ne. Että täällä pohjassa lukee taas jotain. Mutta joo. Niin tää on hieno juttu tästä. Ja niin totta kai tää hahmo. Aina hahmot on hienoja, mutta kuitenkin. Eli jos sä pidit tästä videosta, mutta tää on vähän pitkä video. Harmi. Mutta jos pidit videosta, niin murskaa se tykkäysnappi. En tiedä kuka tekee niin, mutta no ja sama. Koitetaan saada tälle videolle 5 likeä. 5 likeä on hyvä. Ja jos haluatte lisää näitä, niin totta kai painakaa sitä tilaan nappia, koska se auttaa oikeesti mua, jos te vaikka, en mä tiedä,
vaikka jakaisitte tätä videota tai jotain sellaista, mutta ihan sama se mulle on, mitä te teette. Kaikki on vapaaehtoista ja ilmasta ja kommentoikaa, mitä mun pitäisi tehdä paremmin. Tai niin onko teillä loot crate? Näin. Mutta tosiaan. Mä näen teidät kaikki seuraavassa videossa. Moikka!